Acerin koneet. Vittu on perseestä. En vittu suosittele. Ei jumala, ihan oikeesti. Kattokaa nyt. Acer. Bronkeista. Varustelekas saatana. Joka tapauksessa. Pitää käynnistää joku vitun kone uudestaan, että toimii. Kohta pitäisi ruveta tekemään Analiporalle uutta biisiä. Whisker Leiktion on käyttänyt, sieltä käydä katsomassa ihan ite. Kyllä, joko nyt toimii. Toimi, kulta pieni. Moni päivitetään vitu huora. Juu. Ei mitään. En kyllä tiedä. Tai eilen tulee oikeesti se maailmanloppu, kun vittu ei nyt pelaa taas yhtään mikään. Päivitä vitu huora. Noniin, mitä vittua? Kai se toimii. Mutta ei mitään. Seuraavaan kertaan.